Tervetuloa Turun Ammatti-instituuttiin. Tässä on Kaapo kävelemässä kouluun. Tässä Kaapo ja hänen luokkalaisensa odottavat seuraavaa tuntia. Heillä on seuraavaksi varhaiskasvatusta. Tässä Kaapon luokka on nyt opiskelemassa varhaiskasvatusta. Koulussamme on monipuoliset tilat ja täällä varhaiskasvatusluokassa löytyy paljon välineitä, joita voi hyödyntää. Täällä harjoitellaan muun muassa päiväkotijaksoa varten. Kaapon luokalla loppui tunti. Nyt he tulevat mukaville sohville odottamaan seuraavaa tuntia. Koulussamme on myös tietokoneita. Niillä voi vaikka valmistella keskeneräisiä töitä välituntisin. Kaapon koulupäivä päättyi jo tänään lyhyesti. Kaapon koulutaverit kuitenkin vielä jatkavat päivää. Koulumme seinällä on paljon maalauksia, joita ovat opiskelijat maalanneet. Koulussamme on myös paljon kaappeja, joissa voi säilyttää kirjoja sun muita tarvitsevia kouluvälineitä. Tässä näette taas erilaisia hienoja maalauksia, mitä ovat koulumme oppilaat maalanneet. Näitä löytyy joka rappusilta. Koulussamme on mukava kahvila, jossa on monipuolinen valikoima erilaisia virvoitusjuomia sekä pieniä välipaloja. Koulustamme löytyy myös erilaisia pelejä, muun muassa pöytäjalkkis. Niitä voi pelata välituntisin. Tässä ovat koulumme alimman kerroksen sohvat. Niillä voi viettää aikaa ja lärätä muun muassa puhelinta välituntisin. Tässä olivat koulumme mukavat olotilat. Toivottavasti sinäkin viihtyisit täällä.